Moi vaan moi kaikki! Tänään mulla olisi viikonlopusta vähän tiedotetta. Mä teen taas arttiviikonlopun, niin kommentoi alas, että sä haluut artin ja mahdollisen hahmon reffin linkin, tai no videon linkki, tai no niin. Ja se olisi kyllä myös parempi, jos laittaisit kuvaa WhatsAppissa, mutta jos sulla ei WhatsAppia tai mun numeroa, niin et voi laittaa mulle WhatsAppiin tai no niin. Mutta jos mulla on sun numero ja mulle ei ole sulle ei ole mun, niin sit mä voin laittaa sulle viestiä, niin sit se saa mun numero ja kaikkea tommoista. Joo. Sitten. Ei mulla. Yeah.